Hello! Mä oon Pakpa ja tänään jatkuis DOP jälleen kerran. Ja eilen oli aika vauhdikas päivä, tuli käyty uudella paikkakunnalla ja silleen. Ja sitten mä myös tein juoksuennätyksen ja vesisade yllätti ja olin märkä kuin koira niin sanotusti. Mutta tähän alkuun vielä, mä nyt näytän vielä nämä mun tuotteeni mitä täällä on. Eli täällä on erilaisia fanituotteita, jotka on tällä hetkellä myynnissä. Ja lisää on kyllä tulossa huppareita sun muita. Ja joku tuon väliä kysyy näistä koko-jutuista. Jos otetaan vaikka tää lasten, niin täällä nää, jos te mietitte kokoja, niin täällä on More Details. Täällä näkyy kaikki nämä, joten jos teillä on jotain probleemoja, niin tuossa noin on avain, salaisuus. Mistä te näette nämä mitat ja nämä? Ja tosiaan, täällä on lapsille, täällä on aikuisille. Unisex on miehille sekä naisille, joten se on molemmille sukupuolille. Se on sukupuoleton niin sanotusti, koska se on kummallekin. Täällä on tällaisia, joten käykää myös tsiikaamassa. Linkki on deskissä niin kuin aina. Ja nyt voitaisiin siirtyä itse DOPin pariin. Hello! Mä oon Pakpa ja jälleen jatkuisi tää DOP ja mä oon levus 475. Ja tästä puuttuu varmaan käsinukke. Kyllä vain, siitä puuttui käsinukke. Ja eilen oli tosi mukava päivä, mä kävin tuolla jälleen kerran uudella paikkakunnalla. Kuinka moni arvaa, missä kävin? Tai kuinka moni arvas? Kertokaa vaan arvailua tonne alas, niin mä kerron aivan kohta puoliin, hehehe, missä mä olin. Mut joo, tästä puuttui joku kuppi tai vastaava. Ei, kun ei, tästä puuttuu tämä kuppi tai vastaava, bokser. Joo, siitä puutuu kuppi. Ja eilen kanssa mä tein uuden ennätyksen nimittäin. Mä tein juoksuennätyksen. Tässä on varmaan joku, okei. Mä arvasin, että siinä on hevonen, mutta siinä onkin hevosen takapuoli. Koska hän leikkii kentauria. Tältä puuttuu hyppynaru. Vai onko sitten täällä alla se naru? Noin. Ja eilen tapahtui myös surullisia asioita. Nimittäin ulkomaalainen striima ja risti oman henkeensä, mutta ei sitä sen enempää. Ei tämä maalaa täällä seinää. Mun sivukas niinku vanhempien kotona on tän värinen. Se on aika cute. Ei siinä ole torakka, mulla pitää varmaan olla joku spray-pullo, joka on silleen, you're gonna die. Ja tämä mummo, hän haluaa nutturan. Noin, beautiful. Ja täällä sitten majakka. Haluatko sä veneen tänne? Oikein kauniin muotoinen vene ja silleen. Tänne kenties toinenkin valo. Siellä joku Ursula tai vastaava Kraken. Ja tosiaan kaikki, jotka arvas kommenteissa Pietarsaarta, olivat oikeassa, koska mä kävin siellä eilen. Ja voin sanoa, että oli ihanan paljon kukkia. Oh, so lovely. Ihana paikka. No täällä on sitten dogi, tälle pitää varmaan laittaa koiran luukku, kyllä vain. Mä en tykkää sitten pitää koiran luukku, kun se koira pääsisi koko ajan pihalla, sitten kurasäällä se juoksisi edestakaisin ja kurasilla jaloilla silleen. Täällä on sitten punahilkka, sulla pitäisi olla varmaan kädessä jotain. Sulla on kädessä jotain, mitä sulla on kädessä? Täällä on jotain kädessä. Minä en tiedä mitä sillä on kädessä. Mitä aktuaalia sulla on kädessä? Sulla on jotain siinä. Noni, hänellä on ase kädessä, haulikko. No makuupussiin varmaan joku Nalle. Ja sitten täällä on taas tää viikinki, joka haluaa päästä kolikolle. Hän on badass. No täällä sitten lämpömittari pitää varmaan saada siihen vup. Noin. Koska toi näyttää niin lämpöiseltä, että se ei voi olla täällä miinuksilla. No sä saatit varmaan toisen suksen. Noin. Nalle ei enää nuole huuliansa siellä. Puukon heittämistä. Pitäisikö tähän laittaa joku suojakilpi tai sulle kypärä tai... mitähän mun pitää piirtää sulle? Tämä onkin vaikeaa. Mata minun pitää piirtää sulle. Niin mikä? Omena kenties. Okei. Okay. Hän pissasi housuunsa. No täällä on sitten... Mä en tiedä, miksi mä tulee mieleen tästä näkymästä joku typerä laulu. London Bridge is falling down, do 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 do, I don't know. Tässä on joku...
Okei, tästä pitäisi nyt saada joku menemään. Vai täällä kenties joku narut? I don't know. Siis mikä tossa on? Tossa on jotain. I don't get it. Niin mikä? Ai silta. Vai mikä tuo on? No täällä on sitten mustekala, joka pitää jotain... mitäköhän se pitää? Se pitää jotain kiinni. Nyt on taas tällainen, että tästä ei voi edes arvata, mitä tää niinku haluaa. Kokin hattu, kyllä vain. Ei sitä hän halusi. Hatun. Puttuuko sulta taas hampaat? Nyt tuli tämä pitkästä aikaa, mutta tältä puuttuu tällä kertaa kädet. Ei hattua, vaan kädet. Tältä puuttuu siipi. Tältä puuttuu itse tämä säiliö. Tältä tyypiltä ja kenties lasit, kyllä vain. Elokuvalasit, 3D-lasit, mitkä ikinä ovatkaan. Tältä puuttuu renkaat, koska nämä on rullaluistimet. Tämä viikinki haluaa taas pomppia jostain kumman syystä tuonne, vaikka kolikkoa ei edes näkynyt. Mitä silmäni näkevätkään? Tämä kenttä on ollut jo. Nytkö ne alkoivat alusta ne kentät? Ne taisivat alkaa alusta, boys and girls. She's not cool. Eli 500 ne alkaa sitten ilmeisesti kiertää alusta. Kyllä vain. Täällä ne taas menevät kiertäen. Siinä onnellinen joulupukki jälleen. Eli toisin sanoen, tässä taisi olla tämä doppi sitten, kunnes se saa jälleen kerran päivitystä. Harmi, koska mun mielestä on kiva peli. Mutta no can do. Kaikki kiva loppuu ajallaan. Ja tämä doppi jää varmaan nytten taas odottamaan. Tuo se Brain Outin päivitys jo. Mä olisin niin happy. Eli joo. Koska nämä nyt alkoivat alusta, niin tämä jaksokin on sitten tältä erää tässä. Että tämä varmaan on kauhean järki pelata eteenpäin, jos kentät toistavat itseänsä. Voitko jo tehdä se pensselipään? Hopi hopi. Tee se, joo! Mitä aktuaalia? Oh, kivaa pilkuviilaustakin, jaam. Mut joo. Teistä on, mulla tuli aika ajatus katkos, mutta teistä on moni sanonut, että te olette kentissä 800-1000 suurin osa, mitä mä oon lukenut kommentteja, että oh my, miten te jaksatte pelata näitä itsensä toistavia kenttiä uudelleen ja uudelleen. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa muistakaa painaa tilausta, sen vieressä on vaan kelloa. Tilaaminen on ilmaista ja kellon painaminen on ilmaista ja sitten Instagramin tilaaminen, seuraaminen on kans ilmaista, jos teillä kyseinen tili on. Sinne mä päivittelen mun arkielämään ja eilenkin mä laitoin sinne vähän storia menemään, joten käykää ihmeessä tiikaamassa. Tältä erä se olisi, moikka!